Tervetuloa kaikille tänne Mitä vittua podcastin ensimmäiseen jaksoon. Mä oon co-hosteni Inkan kanssa Topias. Ja tää on podcasti, jossa me puhutaan asioista ja kerrotaan oma mielipiteemme niin, että te varmastikin huudatte siellä screenin toisella puolella. Puhutaan asioista, johon ihmiset ei ole valmiita keskustelemaan. Nimenomaan. Ja muistakaa, että me ollaan vain kaksi idioottia. Älkää ottako meidän pointtejamme täysin faktatietolla tai vakavissaan, tai pidetään se sellaisena hyvänmielisenä. Niin ja hei, siis tosiaan me täältä tulevaisuudessa tämä podcasti on luotu sitä varten, koska ihmiset ovat niin polarisoituneet nykyään ja kaikki nähdään mustavalkoisesti, joten fuck you, me ei nähdä niitä niin. Fuck you, fuck yeah. Fuck all of Back you. to the video. Kiitos. Meillä on vähän paska kamera tänään. Siihen tulee jossain vaiheessa updatea. Jossain vaiheessa. Ja tämän päivän aiheeseenkin vähän poiketen, niin suurin osa varmastikin jaksosta tulee olemaan silleen, että me ei olla samassa huoneessa. Yeah. Meidän tämänpäiväisenä aiheena on siis pääasiassa etäsuhteet. Ja nyt kun me ollaan jo melkein vuosi sellaisessa oltu, niin millaista on ollut ja vähän puhutaan siitä stigmasta, mitä siihen liittyy ja vähän kaikkea sellaista. Joten joo. Mutta eka voitaisiin käydä läpi vähän, että Millaista meidän suhde on ollut? niin. Paskaahan se on. Eli mun mielestä se on ollut ihan silleen hyvä. Totta kai haluais nähdä niinku silleen joka päivä. Mut siinä on omat hyvät puolensa, koska sit kun näkee, niin musta tuntuu, että silloin oikeesti just niinku tai silleen mitä kauemman on vähän niinku erossa toisesta, sitä niinku läheisemmäksi vähän niinku menee. Että se vähän Silloin, niinku kasvattaa yhteen. Niin, silloin kun näkee. Mut niin, tosiaan, elikkä mehän ollaan siis etäsuhteessa oltu nyt about vuosi. Me ollaan oltu varmaan 10, ei olla vielä, 9 kuukautta. Niin. Ja nyt tällä hetkellä, koska meillä on molemmalle opiskelut kesken, niin ollaan ruvettu miettimään jo niin kuin yhteen muuttamista. Eli ollaan suhteellisen vähän aikaa oltu etäsuhteessa, mutta silti kumminkin niin kuin on se sen verran aikaa, että sen niin kuin on pystynyt kokea. Niin. Ja no ehkä yleisin kysymys etäsuhteihin liittyen on se, että ensinnäkin onko se sen arvosta ja että onko se sitten niinku kumminkaan niin vaikeaa kuin porukka sanoo. Niin, ja pystyykö luottaa toiseen siinä etäsuhteessa. Niin. Ja siis mun mielestä sen pystyy oikeastaan tiivistämään siihen, että se riippuu, että ootko sä oikean ihmisen kanssa. Niinpä. Että jos sä itsessään pelkäät sitä, että te olette etäsuhteessa, niin ehkä se pettää silleen, että sä et tiedä, koska sä et pysty olemaan senkaan niin paljon välttämättä. Niin se jo kertoo itsessään ehkä jonkinnäköisestä ongelmasta siinä suhteessa, ja se pitää sitten jotenkin selvittää, että ei siis todellakin on niin kuin vaikeaa varmastikin, varsinkin niin kuin aluksi. Niin on. Että sen piti totutella tosi paljon. Niin, se just riippuu siitä, että niin kun oothan sä varmasti niin kun oikein ihmisen kanssa, mut etäsuhteessa niin kun siihen, kun sä meet etäsuhteeseen, niin sulla pitää valmiiksi olla jo aika paljon luottoa ihmiseen, joka voi olla sit tosi vaikeaa, ja musta tuntuu, että kovin moni ei ole just valmis puhua siitä, että niin kuinka paljon sun pitää oikeasti luottaa siihen toiseen. Ja sit niin kun niin, onhan se siis, se on tosi vaikeaa, varsinkin niinku sellaiselle, joka ei ole niinku ollut paljon etäsuhteissa. Siis mun kaikki suhteet on ollut etäsuhteita. Et mä oon silleen vähän niinku tottunut siihen. Mut silleen niinku kaikki ei pysty siihen. Ja sen takia sulla pitää olla just se oikee, just se tietty. Sulla pitää olla semmonen ihminen, kehen sä oikeesti pystyt luottaa.
Ja niin, kyllähän siihen menee ihan vitusti rahaa. Jep. Se on niinku ehkä paskin puoli etäsuhteessa, että siihen menee sit siihen matkustamiseen niin paljon rahaa. Että meillä on mennyt varmaan monia satoja euroja siihen, että me ollaan vaan matkustettu toisten luo. Ja siis tosiaan vuosi. Ja siihen on itsessään niin mennyt niin paljon rahaa, plus sitten, että se ei pelkästään sitä, että sä vaan matkustat, vaan siihen riittyy kaikki safkat ja yleisesti mitä sä tarvit arkeen. Ja siis siitähän se on just niinku se, että sä oot sellaisen ihmisen kanssa, kenen kanssa oikeasti haluat viettää sun koko niinku tulevaisuuden, niin kyllä se sitten on sen arvosta, kun pääsee muuttaan kahdestaan ja on just niitä unelmia, että pääsis muuttaan kahdestaan ja niinku suunnittelee yhteistä tulevaisuutta. Ja sit niinku tosi monesti tulee just sellaisia rankkoja hetkiä, että toisella on vaikka koulu ja toisella ei ole oikein mitään ja sitten toisella on kaverit ja toisella ei ole mitään ja sitten menee vähän silleen päällekkäin, että ei tiedä milloin pääsee vaikka puhuu puheluun. Mehän puhutaan nyt Topiaksen kanssa aika paljon puheluita aina silloin, jos me ei olla niinku tälleen kahdestaan. Et meillä menee päivässä varmaan 10 tuntia, 9 tuntia siihen me puhutaan. Aika lailla. Ja kun mulla on vielä semmonen kämänen fucking läppäri, niin siinä on ihan perunalaatu ja sit ääni kuuluu ihan paskasti. Jep. Sekin on kyllä vähän horrid. Sit jos ei toimi netti, niin ei saa toiseen yhteyttä, ellei ole samassa paikassa. Jep. Ja kyllä niin kun ehkä siinä on kans sit se, että just kun sä mainitsit, että niitä vaikeita aikoja tulee, niin kans se, että sitten näkee sen, että se on kumminkin sen arvosta. Koska kaikkiin suhteisiin niin kuuluu se tietenkin, mutta niin kun, etäsuhteessa se on niin kun, ehkä, ainakin itse mulla tulee sellainen, että se olisi helpompaa, tai niin helpompaa käytännössä vaan kävellä sit suhteesta pois kuin normaalista suhteesta. Et niin kun, siihen ei liity oikeastaan sitä, että sit jouduisit esimerkiksi näkemään sitä jossain ihan arkielämässä, tai että jouduisit hakemaan jotain, tai mahdollisesti jouduisit hakemaan jotain kamoja. Mut just se, että niin kun, se olisi sit vähän perseestä, jos pitäisi lähteä hakemaan kamoja jostain 500 kilsan päästä. Niin, sitä just. Mut esim. Mun aikaisemmat etäsuhteet on ollut aivan hirveitä. Ne on ollut väärän ihmisen kanssa. Koska siis, eka oli vähän sellainen, että me ei puhuttu paljon ollenkaan. Ja sit, se vähän niinku kärsi just sen takia, että me ei puhuttu ollenkaan. Ja sit se mun kumppani oli kaapissa. Niin en voinut olla heillä avoin itse, niin kuin, miltä mä esim. Vaikka näytän, tai niin kuin, mitä mä sanon, ja kaikkea tällaista niin kuin mun elämä rajoittui siinä ihan hirveästi. Ja mä ymmärrän, että mä en niin kuin, pakota ketään ikinä niin kuin, tuleen ulos, mutta niin kuin, se oli mulle vaan niin paljon rankkaa, ja me ei puhuttu ollenkaan melkein. Niin kuin, sit siinä loppuvaiheessa jotenkin hiipui ihan hirveästi. Niin sit mä olin vaan silleen, että nope. Ja sit mun toinen etäsuhde, se oli vähän traumaattisempi. Siitä ei sen enempää, mutta hän oli aivan hirveä ihminen ja voidaan puhua eksistä toisessa jaksossa. Jep. Mutta mun piti kans ottaa tuohon huomioon siis, että se etäsuhdehan niin kun, me ei olla tietenkään silleen, että me ollaan niin toiselta puolelta maata olla, mutta toiselta puolelta maapalloa ei. Et esimerkiksi meikä on Turusta päin, en kerro mistä täältä, mutta niin kuin täältä alempaa ja sitten Inka on tuolta Oulusta päin. Niin, se on sellaiset joku päälle 500 kilsaa. Että on se, niin kuin, se on paljon matkaa ja me esimerkiksi silloin kun me nähdään, niin me mennään onnibusseilla yleensä, koska ne on huomattavasti halvempia, mutta siellä on syynsä, miksi ne on niin paljon halvempia. Se on 9 tuntia. 9 tuntia 40 minuuttia. Niin, 9 tuntia 40 minuuttia sellaista niin kuin monotonista istumista vaan, niin on sekin, jos sä mietit, niin se, että se on sen arvosta, niin sun pitää oikeasti sit myöskin ajatella itse, että se on sen arvosta, koska muuten siinä ei ole mitään järkeä. Ei istu 9 tuntia joka kerran bussissa sitä varten, että sä näet toisen. Jep, ja sitten myös se, että niin kun, et sä näet vaivaa nähdä vaikka yhden kokonaisen päivän. Esim. Niin kun minä ja Topias,
tehdään aina silleen, että me tullaan niinku perjantaina, että me skipataan yli 1 koulupäivä, lähdetään perjantaina ja niinku toisen luokse ja sit lähdetään sieltä pois sunnuntaina. Eli meillä on niinku 1 kokonainen päivä siinä, joka tekee vähän kipeätä, koska se on kumminkin joka kerta se jotain 60-70 about kerralta niinku menopaluu, niin se on vähän silleen 70-60 päivältä, mutta silleen se on sen arvosta. Jep. Se on just se, mitä kannattaa niinku miettiä, että niinku, esim. Mun edellisessä suhteessa just nähtiin aina, kun oli joku loma, että se on niinku pitempi aika, että siinä olisi jotain järkeä, joka on vähän silleen tyhmä. Ja mun mielestä ihmiset ei ole myöskään valmiita siihen keskusteluun, että niin kun voi nähdä vaan sen yhden kokonaisen päivän. Toki se riippuu vähän myös rahallisesta tilanteesta ja kaikesta sellaisesta, mutta niin kun, aina kun pystyy, niin me kyllä nähdään. Jep. Ja sit kans siinä on se, että se etäsuhteessa se, että kuinka usein te näette, niin se on varmastikin hyvin paljon vähemmän kuin, että jos te asutte tosi lähellä. Esimerkiksi nyt on tammikuu, kun me kuvataan tätä. Inka on ollut täällä nyt niin kuin joulusta asti. Niin, me ei esimerkiksi tiedä tällä hetkellä, että milloin seuraavaksi me nähdään. Että se voi olla niin kuin, se varmaan joskus tämän kuun lopussa. Että se on niin kuin, että jos te näette niin kuin esimerkiksi, siis se on ihan realistista ajatella, että niin kuin kuukauden välein esimerkiksi niin kuin mahdollisesti jopa kerran näette. Että se on sinänsä, että sit se niin kuin pitää myös miettiä, että sitä rahallista puolta siinä sen mielestä, että sä et voi vaan lähteä menee tosi puoleen maapalloa ihan vaan sen takia, koska no teki mieli. Että sen sit pitää olla myöskin ihan mahdollista rahallisesti. Niinpä. Ja sit mun mielestä pitää myös ehkä vähän niin kun, musta tuntuu, että tosi moni ajattelee silleen, että ei vittu, että mä oon nyt yksin, että mitä mä teen. Mutta mun mielestä se on välillä ihan niin kun vapauttavaa silleen olla vähän aikaa yksin. Silleen, että saa oikeasti sen oman ajan vähän niinku, koska sit kun asuu kahdestaan, niin sitä omaa aikaa on ehkä vähän vähemmän. Silleen. Ja sit kans, että esimerkiksi mulla on armeija tulee tässä noin tasan vuoden päästä itse asiassa aamuja sinne kaikille nyt meneville. Ai, paha paikka. Tsemppiä teille. Niin, todella paljon. Niin sit siinä on kans se, että etäsuhde plus armeija, miten se toimii, saa nähdä. Tai siis toimii tietenkin varmasti jotenkin, mutta sit kans just se, että se pitää saada jotenkin toimimaan. Jep. Ja sit silloin kun se on ajankohtaista, eli vuoden päästä, niin varmastikin tehdään toinen jakso vielä sitten aiheesta, jos ei useampiakin. Varmasti. Jep. Ja siis niin. Ja sit se on jotenkin hassua kans, kun kuulee, että ihmiset, jotka on parisuhteessa ja on asunut vaikka pitkään, tai niinku on ollut lähisuhteessa, ja sit niitten poikaystävät yli lähtee jonnekin intiin, ja sit tulee vähän sellainen, että what are you complaining about? Mä nähdään nyt kerran, kun vaikka siis joo, kyllä mä ymmärrän sen, että se tuntuu pahalta, mutta silleen asiat vois olla huonomminkin. Ja sit kans se, että just, että mä veikkaan, että tai siis ainakin itse on tuntunut siltä, että pystyy jotenkin enemmän niin kuin arvostaa ensinnäkin niitä hetkiä ja yleisestikin asioita, koska se, että sulla ei ole jatkuvasti sitä just esimerkiksi, no veikkaan, että rakkaus on aika sellainen yleinen asia, mitä kaikki havittelee, niin se, että sulla ei ole koko ajan se toinen siitä vieressä, niin saa arvostamaan asioita ihan tosi eri aspekteista. Jep. Eikä se tarvitse olla pelkästään niin kuin se suhde, vaan yleisestikin niin kuin se, missä tilanteessa sä oot elämässä. Esimerkiksi, että mä koen, että mulla menee tällä hetkellä ihan niin kuin superhyvin suhteessa aikaisempiin hetkiin, ja vaikka ollaan etäsuhteessa, niin musta tuntuu, että oon saanut ensinnäkin, nyt kun tää suhde on ollut, niin mä oon tosi paljon löytänyt uusia niin kuin mahdollisuuksia ovia ja oppinut itsestäni paljon enemmän. Ja sit mä oon myöskin niin kuin se itsessään se suhde on jo luonut niin kuin muita ovia mun arkeen, mitkä ei välttämättä liity siihen suhteeseen. Ja se on niin kuin tietenkin plussaa, mutta sitten siinä on se, että sun pitää
jossain määrin. Kun menet suhteeseen, minä leikkasin juuri tästä tosi paljon pois, koska änkytin. Niin sulla pitää olla asiat jossain mallissa, koska niin kun parisuhde ei itsessään hyvin usein, melkein aina niin kun korjaa sua ihmisenä, että sä tarvit apua. Tai sun pitää itse löytää jotain, mitä niin kun tehdä. Että se parisuhde ei ole aina se, niin kun, se sun välttämättä primääri. Tiedätkö? Niin, ja se voi olla yleensä just se syy, että miksi jotkut parisuhteet vähän niinku kaatuu, koska jos molemmat on ehkä vähän sellaisia, niinku, että kaikki ei ole niinku hyvin niinku silleen henkisesti, niin mä veikkaan, että se on myös yksi yleinen syy, miksi parisuhteet ei toimi, koska sitä ei taju, että pitää oikeasti olla asiat niinku suht hyvin mielessä ainakin, että niinku, että sä pystyt rakastamaan itseäsi, sä pystyt rakastamaan sitä toista ja sä pystyt kunnioittamaan sitä toista ja niin kun arvostamaan kaikkea, mitä se tekee. Ja silleen, että jos sä et pysty tehdä sellaista ja vaikka oot ihan hirveän masentunut, niin silloin kannattaa hakea apua. Ja sitten kun on oikeasti mielenterveyskunnossa, niin sit vasta mennä niin kun suhteeseen. Et ikinä ei kannata niin kun mun mielestä mennä niin kun parisuhteeseen, jos vaikka masentaa ihan saatanasti. Toki siis mäkin olin niin kun vaikeasti masentunut, kun minä aloin seurustelemaan Topiaksen kanssa. Mutta mä olin jo niin kun tehnyt sen päätöksen, että mä haluan parantua. Ja mä olin jo vähän aloittanut sitä prosessia niin kun oikeasti, koska mä olin käynyt monta vuotta jo niin kun kaikkialla ja näin. Mutta siis niin kun oikeasti niin kun tapasin Topiaksen, niin tuli vähän semmoinen, että nyt pitää ottaa kylittäjä niskasta kiinni. Että se on just sellainen, että silloin pitää tehdä ihan helvetisti töitä. Ja se on varmasti ihan sikarankkaa. Ja se niin kun kasvattaa ihmisenä mun mielestä tosi paljon niin kun olla parisuhteessa, koska ymmärtää sit toista paremmin. Ja ymmärtää myös, mitä muut muualla voi niin kun ajatella ja kaikkea tällaista ei ajattele, vaan että miten itse ajattelee. Jep. Että saa vaan tosi paljon niin kuin kaikkea uusia näkökulmia. Jep. Ja tosiaan myös se, että siis jos sulla menee asiat huonosti, niin se, että sä löydät ihmisen, kenestä sä olet kiinnostunut, sen ei todellakaan tarvitse olla sellainen, että okei, nyt mä avoidaan tätä ihmistä enkä puhu sitä ikinä, niinpä. vaan että se voi auttaa. Sun pitää ajatella, että kaikki on yksilöitä. Sä et saa ottaa mitään niin kuin itsestäänselvyytenä siinä, että se toinen tekee jotenkin sut onnelliseksi, vaan te voitte yhdessä niin kuin pyrkiä siihen, mutta se ei ole hänen vastuullaan Legit. niin kuin saada sua onnelliseksi. Ja sitten kans se, että parisuhteessa molempiin pitää tuoda jotain niin kuin siihen itse suhteeseen, niin jos sun puoliso on ainut, ketä tuo sulle sen onnellisuuden, niin silloin siinä suhteessa ei ole kaikki hyvin. Niinpä. Että sit sunkin pitää panostaa siihen. Ja se tuo kans sit taas sen siihen etäsuhteeseen, koska nämä vaatii tosi paljon molemmilta. Koska siis sähän voit milloin vaan niin kuin käytännössä luovuttaa. Ei sun tarvii olla tässä, mutta se, että sä pystyt nähdä sen vaivan toisen ihmisen vuoksi ja ehkä itses vuoksi, niin se on tosi iso asia sun elämästä. Niin on, ja se on tosi rankkaa, koska sun pitää panostaa enemmän, mitä muut panostaa semmoisessa lähisuhteessa. Että se oikeesti, sun pitää koko ajan vähän niinku ylläpitää sitä silleen, niinku, ja panostaa. Jep. Yeah. Meikän mama soitti kesken vitun video. Sorry about that. Joo. Joudun leikkaamaan puolet videosta pois. Mut joo. Siis niin, meillä on molemmilla kokemusta siitä, että etäsuhteessa petettäisiin. Molemmilla kokemusta myöhemmissä jaksoissa siitä todennäköisesti, hyvin todennäköisesti. Mut niin, siis meillä on molemmilla kokemusta siitä ja ainakin omalla kohdalla se ei, ja siis eihän se ikinä liity itsessään siihen suhteen muotoon se, että voiko toiseen luottaa tai miten onko se niinku sen arvosta, että se on niinku enemmänkin siitä niinku suhteen laadusta ja sit toisesta ihmisestä. Että jos tosi, siis eihän sitä ikinä, kaikki ei ole mahdollista, se on varmastikin keissejä, missä niin kun
suhde ei ole vaan toiminut sen takia, koska se etäisyys on ollut niin suora. Ei, pitkä. Suora. Mut niin siis, että mut kyllä sitä kannattaa yrittää, jos siihen on vaan mahdollisuus. Tietty, että siihen on mennyt tosi paljon rahaa, niin se ei ole niin, että se ei todellakaan ole mitään halpaa puhua. Että siihen on hyvin, siis itselläkin, mulla on nyt autokortti, siihen meni tosi paljon, mun pitäisi updateaa mun konetta, ja niin kun tää alkaa oikeasti lahoamaan, send help. Mulla on nyt kaikki osat hommattuna, mutta nyt mä oon taas joutunut tässä päättämään silleen, että mulle ei, mä joudun laittamaan mieluummin ne rahat siihen, kun sitten taas siihen, että mä menisin esimerkiksi Ouluun pariksi viikoksi. Yeah. Että sit pitää olla myöskin jostain niitä tuloja. Töihin. Ei auta muu. Töihin siitä. Saatana lusmurit. Kelapummi. Hyvä sanoa, kun itä on vasta vielä koulussa. Sulla alkaa lomaan kohta. Lukuloma. Mä oon menossa kirjoittamaan yhteiskuntaoppia. Ei kun mitään vittua mä nyt sanoin. Yhteiskuntaoppia. Äikkää, matikkaa ja psykologiaa. Send help. Psykologia. Fuck that shit. Sitten kun mä oon saanut kirjoitukset tehtyä, mä haluan puhua siitä vielä. Mä haluan puhua siitä vielä jaksossa. Mutta niin. Paljastinko mä tai mitä olisi pitänyt? Ei se haittaa. Siis tosiaan sitten kun me muutetaan yhteen, mikä on se meidän tulevaisuuden plääni, muutetaan Tampereelle jonnekin sinne päin, että jos olette sieltä, niin tulkaa ottaa yhteiskuntaa. Voidaan olla kavereita. Voidaan olla. Ehkä. Jos ette ole liian heikkohermosia, niin sit voidaan olla kavereita. Jep. Mut sitä just, että niin kun, se kans, että niin kun, etäsuhteissahan se on tietty aina se tavoite, että päästäisiin asumaan kahdestaan. Ainakin yleensä kuvittelisin, ainakin mulla on. Niin se, että on se tähtäimessä, niin se myöskin antaa motivaatiota jatkaa eteenpäin. Jep. Tosi suuresti. Ja mekin ollaan useasti puhuttu just siitä, että mietitään, että millainen meidän talo olisi ja mihin muutetaan. Ja se on niin kuin tosi jees. Ja mä veikkaan, että jos niin kuin asuisi kahdestaan, tai niin kuin käytännössä asuisi jo kahdestaan, että niin kuin asuisi niin kuin vierekkäin, niin ei se varmaan tuntuisi edes miltään muuttaa niin kuin yhteen, koska se on niin iso juttu ja se on niin siisti juttu, jos se, niin kuin, se oikeasti toimii. Koska se on vaikeeta, mutta sitten se myöskin on tosi palkitsevaa. Jep. Ja se ehkä opettaa just ehkä sellaista niin kuin, mitä se on? Sinnikkyyttä. Niin, sinnikkyyttä just. Jep. Että niin kuin jaksaa odottaa ja tehdä asioita sen eteen, että se toteutuu. Jep. Mäkin sit kun mä valmistun, niin mä teen varmaan vuoden töitä ja sit mä haen jatko-opintoihin. Et saa muutettua sitten, tai et on rahaa muuttaa. Jep. Onneksi on olemassa Kela. Vaikka juuri äsken sanoin siitä, että Kelapummit, saatana. Niin. Ei, mutta kyllä siinä jotain duunia pitää kans tehdä. Jep. Mutta joo. Joo. Eiköhän se ollut ihan hyvä ensimmäinen jakso. Oli joo. Mä leikkelen tätä sitten osin hyvin radikaalisti heidän puolet ulos, koska me oltiin hiljaa tai joku ihminen soitti tässä kesken puhelun. Hei, don't blame her. I don't. En tietenkään. Tämä oli Mitä vittua podcast. Hei hei. Yeah. Nähdään ensi jaksossa, jossa me puhutaan. Mistä me puhutaan? Puhutaan jostain. Ei vielä tiedä. Ei voi Secrets. sanoa mitään. Ja se tulee todennäköisesti olemaan vähän erilainen jakso, koska rakas puolisoni tässä ei ole enää täällä silloin. Että Lähden huomenna. Tai en tiedä milloin tää julkaistaan tää video. Se voi olla, että mä lähden tänään tai huomenna. Tai sit mä oon lähtenyt jo viikko sitten. en tiedä. Who knows? Saa nähdä kuinka kauan mun paskalla koneella menee renderöä tätä vielä. Niin. Mutta joo. Nähdään seuraavissa videoissa. Se on hei hei. Ei. Hei, don't leave me. Don't leave me hanging.